Thank you.
Thank you.
Mä kiertelin nyt. Ja mukavaa. Olemme käyneet joskus vähän täyteen samalla kokoonpanolla. Lumilinnassa taika jouluna, se on suuri ja tuntematon. Lumi, iule,
taivaasta tuo. Lumilinnassa taitaa jouluna, se on suuri ja tuntematon. Lumikiutaleet kaikki kauniit tuo, meille terveiset taivaasta tuo. Hei, hei, Heinola! Hei, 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 Heinola! Hei, hei, Heinola! Vielä yhden kerran, vähän enemmän näitä. Hei, hei, Heinola! Hei, hei, hei! Tällä tavalla veistäjät huusivat pari päivää sitten, kun he marssivat tälle alueelle kulkien Heinolan kaupunkia läpi. He siinä marssiessa oppivat, että Heinolalle on syytä huutaa. Tervetuloa arvoisa yleisö, tervetuloa kaikki kisailijat tänne, kaikki kutsuvieraat ja työntekijät, vapaaehtoiset tähän meidän päättäjäistilaisuuteen. Teillä arvoisat heinolalaiset on upea kaupunki. Kolmas palkinto, third prize. Kolmas palkinto, third prize. Singapore! Jeffrey! Jeffrey and Tom! Tämä pojat tulee maasta, jossa koskaan ei ole lunta, ajatelkaa sitä. He ovat ammattimaisia tai ammattilaisia jääveistäjiä. He tekivät Hääparillekin lahjan, niin laitoin tämän Joutsenin siihen. Joo, siellä on tehty. Vielä. Nyt tämä pätkii taas Joutsenille, tai Hääparille ja Joutsenen tuonne ristinlauksen alttarille. Second prize, toinen palkinto. Referee! USA, Switzerland. Wondering about Martin to try to sweat it. Ja ensimmäinen palkinto tällä kertaa. Ensimmäinen palkinto, first prize. Klassia. Hyvä Sörkki! Ja kaikki loput joukkueet saavat neljännen palkinnon. Ensimmäinen palkinto oli ja on 1200 euroa ja neljäs palkinto on 500 euroa. Kaikki saavat 500 euroa loput joukkueet. Niin upeita töitä he tekivät. And all the rest teams are also rewarded. You have all gone, you got the fourth place. So you are all rewarded by a 500 euros prize. Finland! Four of you. Yay, Finland! Good! Yay, Paskipa! Yleisön äänestyksen tulos oli selkeä ykkönen. Oli Venäjä. Ja USA ja Mongolia olivat lähes sitten samoissa. Ja sitten tuli Singapore
hyvin lähellä siinä. Että hyvin lähellä olivat siis nämä tulokset sekä yleisöllä että tuomarista. The public voted the first prize to Russia. The second prize of the public motion was USA ja Mongolia and Mongolia. And the third place was Singapore. But all these votes, they were very close to each other, so it was very tight.